Olen pohjoismaisten kielten professori Camilla Lindholm ja erikoistunut vuorovaikutuksen tutkimukseen. Minua kiinnostaa erityisesti vuorovaikutustilanteet, joissa keskustelijoiden kielelliset ja vuorovaikutukselliset taidot ovat eri tasolla. Esimerkiksi siksi, että toinen käyttää äidinkieltään ja toinen vierasta kieltä keskustelussa. Vuorovaikutustutkimus on tärkeä siksi, että se antaa meille uutta tietoa inhimillisen käyttäytymisen ytimestä ja ihmisen potentiaalista. Hyvät kuulijat, puhun tänään kielellisesti epäsymmetrisistä vuorovaikutustilanteista ja vuorovaikutuksen ohjeistamisesta. Valitsin puhutun vuorovaikutuksen juhlaluentoni teemaksi, koska kieli on ominaisuus, joka erottaa ihmislajin muista eläinlajeista, ja ihminen oppii kielen juuri puhutun kielen kautta. Tämä koskee sekä ihmisyksilön että ihmislajin kehitystä. Ihmisyksilö oppii kielen vuorovaikutuksessa lajitovereidensa kanssa. Myös ihmislajin kielen kehityksen oletetaan saaneen alkunsa tarpeista viestiä lajitovereille, akuuteista ja tilannesidonnaisista tarpeista. Puhuttu kieli on siis keskiössä, kun pohdimme, millaista on olla ihminen. Tutkin epäsymmetrisiä vuorovaikutustilanteita. Millaisia nämä epäsymmetriset tilanteet oikein ovat? Epäsymmetrisellä vuorovaikutuksella viitataan tilanteisiin, joissa osapuolet ovat eri asemassa. Epäsymmetriaan voi olla useita eri syitä. Puhutaan tiedon epäsymmetriasta tilanteissa, joissa osapuolilla ei ole samanlaista pääsyä tietoon. Esimerkiksi lääkärin ja potilaan vuorovaikutuksessa lääkäri on asiantuntija, jolla on lääketieteellistä tietoa. Potilaalta puuttuu yleensä lääketieteellinen asiantuntemus, mutta hänellä on pääsy itseään koskevan kokemustietoon. Vuorovaikutustilanteessa lääkärillä ja potilaalla on siis erilainen tiedollinen pohja. Vuorovaikutuksessa voi myös esiintyä osallistumisen epäsymmetriaa. Tällä viitataan siihen, että osallistujilla on erilaiset, toisiaan täydentävät roolit, joihin liittyy erilaisia oikeuksia ja velvollisuuksia. Kun esimerkiksi lääkäri ja potilas kohtaavat, lääkärillä on oikeus ja velvollisuus ohjata keskustelua eteenpäin, esimerkiksi kysymysten avulla. Potilaan rooliin taas kuuluu kysymyksiin vastaaminen. Epäsymmetrian kolmas muoto, joka on minun tutkimukseni keskiössä, on kielellinen epäsymmetria. Kielellisesti epäsymmetrisissä keskustelun tilanteissa jonkun vuorovaikutukseen osallistuvan osapuolen kielelliset taidot ovat heikommat kuin toisen. Kielellisesti heikommilla henkilöillä voi olla pysyvästi erilainen kielitaito synnynnäisen syyn tai elinaikana saadun vamman tai sairauden takia. Kielellisesti heikommassa asemassa voivat myös olla kielen oppijat, jotka eivät vielä ole saavuttaneet vahvaa kohdekielen taitoa. Jos jonkun vuorovaikutukseen osallistuvan osapuolen kielelliset ja vuorovaikutukselliset taidot ovat heikommat kuin toisen, keskustelun työnjako muuttuu epäsymmetriseksi. Jos yhtenä osapuolena esimerkiksi on muistisairas ihminen, jonka sanavarastoon kuuluu vain muutama sana, toinen osapuoli joutuu miettimään, miten hän muotoilisi puheensa niin, että siihen voi vastata näillä sanoilla. Keskustelun korostuneesti epäsymmetrisen työnjakoon sisältyy myös riskejä. Jos toisena osapuolena on esimerkiksi muistisairas henkilö, jolloin on ongelmia sekä muistamisessa että muistojen sanoittamisessa, kielellisesti vahvempi osapuoli saattaa päätyä sanoittamaan muistisairaan muistoja ja kokemuksia. Näin ollen vuorovaikutus rakentuu kielellisesti vahvemman osapuolen tulkintojen varaan. Kielellisesti epäsymmetrisessä vuorovaikutuksessa kielellisesti vahvempi osapuoli kantaa siis vahvempaa vastuuta keskustelun etenemisestä ja keskustelun sisällön tuottamisesta. Kielellisesti vahvempi osapuoli joutuu myös eri tavoin muokkaamaan puhettaan, jotta kielellisesti heikompi henkilö, jolla mahdollisesti on ongelmia kielen ymmärtämisessä, pystyisi seuraamaan hänen puhettaan.
Kielellisesti epäsymmetriset tilanteet ovat usein vuorovaikutuksellisesti osaavammalle osapuolelle raskaita, koska hän kantaa vahvempaa vastuuta tilanteesta. Jotta kielellisesti epäsymmetrinen vuorovaikutus toimisi mahdollisimman hyvin, kielellisesti vahvemman osapuolen tueksi tarvitaan vuorovaikutuksen ohjeistamista. Epäsymmetrisissä tilanteissa kielellisesti vahvemmat keskustelijat voivat saada tukea esimerkiksi selkokielisen vuorovaikutuksen ohjeista. Nämä ohjeet kehitettiin kirjoitetun selkokielen pohjalta ja julkaistiin 2012. Selkokielellä viitataan kielen muotoon, joka on sisällöltään, sanastoltaan ja rakenteeltaan helpompaa kuin yleiskieli, ja jonka kohderyhmänä ovat kielen käyttäjät, joilla on vaikeuksia yleiskielen ymmärtämisessä ja lukemisessa. Kirjoitetun selkokielen ohjeet kannustavat kirjoittajaa esimerkiksi välttämään vaikeita sanoja ja käyttämään tavallisia rakenteita. Millaisia ovat sitten nämä selkokielisen vuorovaikutuksen ohjeet? Ensinnäkin puhuttua vuorovaikutusta on vaikea ohjeistaa, koska se on täysin erilaista kuin kirjoitettu viestintä. Kirjoitetussa viestinnässä kirjoittaja luo viestin, jota laatiessa tulee miettiä, että siitä pitäisi tulla niin selkeä ja ymmärrettävä, että vastaanottaja ymmärtää sen sillä tavalla, kuin se on tarkoitettu. Puhutussa vuorovaikutuksessa sen sijaan kyse on keskustelijoiden välisestä yhteistyöstä. Vuorovaikutus rakentuu pala palalta ja osallistujan tulee olla valmiita muokkaamaan puhettaan sen mukaan, mitä keskustelukumppani äsken on sanonut. Lisäksi puhetilanteet ovat nopeita ja tämä vaikeuttaa tarkkaa kielellistä harkintaa. Puhuttua vuorovaikutusta pitää siis ohjeistaa mahdollisimman monipuolisesti. Selkovuorovaikutuksen ohjeissa keskitytään 5 eri aspektiin: orientointiin ja olosuhteiden huomioimiseen, kohtaamisen ja läsnäoloon, vuorottelun tukemiseen, ymmärryksen tarkistamisen ja korjaamiseen sekä selkokielisen puheen keinoihin. Ohjeissa kiinnitetään huomiota muun muassa siihen, miten puhekumppania orientoidaan tilanteeseen sekä siihen, miten kielellisesti vahvempi osallistuja voi kuunnella ja esittää kysymyksiä puhekumppanilleen. Vain 5. kategoria, selkokielisen puheen keinot, koskee samantyyppisiä asioita kuin kirjoitetun selkokielen ohjeistus ja kehottaa muun muassa käyttämään arkikielestä tuttuja sanoja ja puhutun kielen rakenteita sekä puhumaan hiukan tavallista hitaammin. Kirjoitetun kielen ja puhutun vuorovaikutuksen erot käyvät siis selkeästi ilmi ohjeistuksesta. Kielellisesti epäsymmetrisen vuorovaikutuksen tueksi on siis kehitetty ohjeita, mutta kuten edellä on käynyt ilmi, vuorovaikutuksen ohjeistaminen voi olla haasteellista. Näytän seuraavaksi teille autenttisen keskusteluesimerkin, joka valottaa vuorovaikutuksen ohjeistamisen haasteita. Tässä ruotsinkielisessä keskusteluesimerkissä hoitaja GE toteaa ensin rivillä 1, että Alzheimerin tautia sairastavalla Martinilla on lapsenlapsia. Sitten hän kysyy, minkä nimisiä lapsenlapset ovat. GE ja Martin näyttävät kuitenkin puhuvan toistensa ohi, sillä Martin vastaa rivellä 2 ja 4 kertomalla, kuinka monta lasta hänellä on. Hän ei näytä kuulevan hoitajan kysymystä rivillä 3 ja hoitaja toistaa kysymyksensä rivillä 5. Vastauksessaan rivillä 6 Martin naurahtaa ja toteaa, että hoitajan kysymys on liian vaikea. Joudumme kaikki välillä tilanteisiin, joissa meille esitetään kysymyksiä, joihin emme voi vastata. Tässä tilanteessa erityistä on, että Martin ei kykene vastaamaan omaa perhettään koskevaan kysymykseen. Koska yleensä oletetaan, että ihmiset tietävät perheenjäsenensä nimet, Martinin kykenemättömyys vastata kysymykseen on merkki siitä, että kyseessä on epäsymmetrinen vuorovaikutustilanne. Martinin vastaus ja nauru kertovat myös siitä, että hän tuntee olonsa kiusaantuneeksi, kun ei pysty vastaamaan kysymykseen. Selkovuorovaikutuksen ohjeissa kielellisesti vahvempaa osallistujaa kehotetaan muun muassa olemaan aktiivinen tekemällä kysymyksiä toiselle osapuolelle.
Ohjeistuksessa todetaan myös, että kysymyksiä esittäessä tulisi ottaa huomioon, että vaikeus vastata kysymyksiin voi lisätä kasvojen menettämisen riskiä. Keskusteluesimerkkiä analysoimalla voimme todeta, että hoitajan kysymykset johtavat muistisairaan henkilön kiusaantumiseen. Ohjeistuksen merkintä mahdollisesta kasvojen menettämisestä käy toteen. Koska vuorovaikutus rakentuu pala palalta, hoitaja ei kuitenkaan kysymystä esittäessään voinut tietää, miten Martin siihen reagoisi. Analyysi osoittaa, että kielellisesti vahvempi keskustelukumppani joutuu ottamaan riskejä vuorovaikutuksessa. Kielellisesti heikompien reaktioita ei voi ennakoida. Tilanne olisi mahdollisesti voinut ratketa eri tavalla, jos hoitaja olisi noudattanut toista selkokielen ohjetta, jonka mukaan on hyvä kokeilla toista keinoa, jos yksi tapa ei toimi. Tässä hoitaja kysyy uudelleen aivan samalla tavalla, mutta hän olisi myös voinut muokata kysymystään esimerkiksi toistamalla pääsanan barnbarn. Vad heter dina barnbarn? Tätä hän ei kokeile, eikä sen onnistumisesta tietenkään ole takeita, mutta selkokielen vuorovaikutuksen ohjeissa tätä kuitenkin suositellaan. Kirjoitetussa selkokielessä voi harkitusti pyrkiä mahdollisimman yksinkertaiseen kielelliseen muotoiluun, mutta puheessa se ei aina onnistu nopean etenemistahdin takia. Puheessa sen sijaan tulee aina uusi mahdollisuus. Puhuja voi saada palautetta ulosannin vaikeuksista, kuten hoitaja edellisessä keskusteluesimerkissä, ja pyrkiä korjaamaan puhettaan palautteen mukaan. Tutkimus osoittaa, että vuorovaikutuksen ohjeissa on hyvä olla juuri puhutun kielen piirteisiin suuntautuneita ohjeita. Vuorovaikutuksen ohjeistuksen tavoitteena ei ole niinkään yksittäisen ongelmatilanteen ratkaiseminen, vaan se voi kannustaa osallistujia tekemään yhteistyötä ja rakentamaan yhteisymmärrystä, silloinkin kun se tuottaa vaikeuksia ja vaatii erityistä paneutumista. Samalla voimme opettaa itse myötätuntoa kielellisesti vahvemmille osapuolille. Puheessa ei tarvitse olla täydellinen. Voi mokailla ja puhua liian vaikealla tavalla ja sitten yrittää korjata sitä. Kaikkein tärkeintä on rohkeus yrittää olla vuorovaikutuksessa. Kiitos.